Tulevaisuutta on vaikea ennustaa ja vain muutos on varmaa. Miltä tuleva näyttää nuorten silmin? Miksi opiskelu kannattaa? Nyt tulevaisuudessa pystyy tehdä parempia töitä. Sen takia, että pystyy aikuisenakin käyttäytyy hyvin. Vähän tuppaa nyt olemaan silleen, että ei mitään duunia oikein saa ilman tutkintoa. No et oppii, että siis se koulu ei ole semmoinen, jossa vaan sä käyt ja teet tehtävät ja sit saa sen koulun läpi. Että siinä pitäisi vähän oppia. Ja... Oppii lukemaan. Oppii piirtämään. Oppii askartelemaan. Se on niinku hyvä elämä. Sitten ne oppii kaiken, että ei tarvii tehdä mitään enää silloin. Minkälaista tulevaisuuden työelämä tulee olemaan? Kamalaa. Älykkäämpää. Sitten voi olla vaikka sellaista ihan tavallista ja raskasta. Teknologinen. Mielikuvituksellinen. No se saattaa olla aika paljon helpompaa. Varmaan silloin tällä vähän tulee vähän tylsää. Niin. Mikä sinusta tulee isona? Haluaisin olla ehkä poliisi. Muotisuunnittelija. Ministeri. En mä vielä tiedä. Se kuka sanoo, tehkää tuonne talo tai tehkää tuonne koulu, tehkää jotain. No opettaja olisi kiva sellainen, joka piirtää. Maja bussia. Tehkää tuonne lääkärikeskus. Mulla itselläni on opettaja-ammatti, mihin mä tähtään. Tehkää tuonne... no joku.